Pääministerin palkka nousee 2,5 tonnia. Paitsi korotettu, palkoista on myös poistettu alennus. Kuka muu tässä maassa voi kuvitella saavansa tällaisia palkankorotuksia? Onko hallituksen linjana rikkaille poliitikoille reippaasti ja köyhille kansalaisillekin vähän? Te olette perustellut näitä historiallisen rajuja leikkauksia pienituloisten lapsiperheisiin, palkansaajien, työttömien toimeentulon, velkaantumisen vähentämisellä. Mutta tämä on harhaanjohtavaa, kun hallitus on samaan aikaan antamassa suurituloisille uusia veroetuja. On esimerkiksi arvioitu, että teidän tuloverotuksenne, ministeri Purra, ensi vuonna tulee kevenemään noin 2 000 euroa vuositasolla. Miksi uudet veroedut suurituloisille ovat teidän mielestänne tärkeämpiä tässä tilanteessa kuin esimerkiksi pienituloisten toimeentuloon tai lastensuojeluun kohdistuvien leikkausten peruminen?